Pääsiäisnoidat melkein kolkuttelee jo ovella, joten nyt pitää tehdä sitten juustotortut tarjolle. Tämmöinen oikein klassinen hyvä torttu. Täällä on vaahdotettuna nytten voi ja sokeri. Ja mä lisään sinne joukkoon 1 kananmunan, sitten kuivat aineet, jossa on leivijauhe mukana. Taikina on valmis. Nyt sitten painellaan se tänne vuon reunoille. Täällä on levinpaperin pohjalla, niin helppo irrottaa sitten. Ne perinteinen irtopohjavuoka on kaikkein paras aina juustotorttua. Tämä kakkuvuoka on nyt 24 senttinen. Se kannattaa muistaa, että yleensä kun me tehdään näitä leivonnaisia niin irtopohjavuokia, niin se on 24 senttiä, toimii semmoisena hyvänä ohjesääntönä. Tämä on erinomainen lahja esimerkiksi nuorelle parille ostaa tämmöinen kakkuvuoka, niin se voi tehdä näitä meidän herkullisia kakkuja. Noin, kananmunat ja sokeri on vaahdotettu ja nyt mä lisään joukkoon sitten 1 purkin crème fraîchea, maustamatonta tuorejuustoa ja puolikkaan sitruunan mehu ja vähän vielä vaniliinisokeria. Kaikki sekaisin vajalla ja sen jälkeen tonne taikinan päälle. Ruokalusikkalilla maissijauhoa. Sitten meillä on kaikki nyt nopea sekoitus vaan ja sen jälkeen toi kesken. Uunilämpö 175 ja 45 minuuttia. Nyt mulla on kokonaisia papuja. Mä pistän vähän papujauhaimia ja keitä oikein herkulliset kahvit. Koristellaan pinta vielä marjoilla. Tähän voi käyttää mitä tahansa marjoja totta kai, mutta nyt myöskin viimeistelyyn sitten musta viinimarja sorbet. Nyt keskitytään nauttimaan pääsiäisen ajan herkuista ja nähdään jälleen tiistaina. Moi moi! To be continued. Moikka! Tänään tehdään vähän tämmönen juhlavampi viikonloppuruoka, eli tehdään pippuripihviä ja sille itse maustevoi. Molemmat helppoja ja nopeita tehdä ja nyt aloitetaankin tästä maustevoin tekemisestä. Tässä on huonelämpöinen voi. Sitten laitetaan pippurisekoitusta, 2 ruokalusikkaa. Pyystääs tuosta vähän pippurille kyytiä noin. Maustevoi on sekoitettu. Sitten laitetaan tähän leivipaperille tämmönen nauha. Paperit 2 kerran. Puristetaan vähän sitä, että saadaan sitten tasainen pötkylä. Näin, ja sen jälkeen pakkaseen hetkeksi, niin sieltä tulee sitten hyvä. No niin, sitten tehdään pippuripihvit. Eli tässä on lihaa nyt 600 grammaa, ja 4 hengelle tehdään tuollaisia 150 gramman pihvejä. Eikä kannata lähteä täältä päästä vaan ja sitten vähän pienennetään ja suurennetaan, vaan ihan konkreettisesti keskeltä ensin aloitellaan ja sen jälkeen jaetaan 2. Näin me saadaan kaikille sitten saman kokoisia pihvejä. Ja ihan tonne kevyt nuijinta. Sisäfilelle ei paljon tarvitse nuijimista tehdä. Sitten kun tehdään hyvää pihviä, niin unohtakaa ne vanhat säännöt, että ensin mukaan pitää paistaa ja sitten maustaa. Aina suolat ja pippurit etukäteen. Saadaan hyvä makunen siitä. Ja pippuri, joka paistetaan, niin maistuu myöskin tosi hyvältä ja pehmeältä. Molemmille puolille otetaan hyvä pinta, hyvä paistopinta, jonka jälkeen voi paistaa pannulla loppuun tai sitten laittaa uuniin jatkokypsymään, jolloin sitten saadaan sellainen tasaisempi paistotulos sitten vielä aikaiseksi. Noin, nyt voidaan katsoa, onko hyvä paistoväri.
Kyllä. Pihvit on paistettu. Täällä meillä on lautasella parisin perunaa, vähän babyporkkana ja parsakaalia ja mauste voi puuttua enää tuosta pinnasta. Mauste voi pötkö otin tuolta pakkasesta ja sitten kun lähdette leikkaa tästä, niin kannattaa leikata vähän tälleen vinoon, niin saadaan siitä huomattavasti kivamman näköinen viipale. Se näyttää vähän isommalta ja sitten liian paksua ei kannata tehdä, että se lähtee nopeasti sulamaan tuohon pihvin pinnalle. Tänään tehtiin loistava pippuripiivi juomaksi kivennysvettä tai olutta. Nyt oikein hyvä viikonloppu. To be continued.